morning, everyone. Hyvää huomenta kaikille. Welcome our new friends Anu and Ira. Tervetuloa meidän uusille ystävillemme Airalle ja Anulle. So this is Jason, who probably you haven't met. Tässä on Jason, jota ette varmaan olekaan tavannut. Yeah, I thought this is the third day of this retreat. Joo, tänään on tämän retriitin 3. päivä. Probably, there are things that's already coming up in your mind. Ja teidän mielessä nousee jo jotakin varmasti esille. That you're inviting the Holy Spirit to look at with you. Ja kutsutte Pyhää Henkeä katselemaan tätä kanssa. And this is really the purpose of the retreat. Tämä on oikeastaan tämän retriitin tarkoitus. Because when we have a retreat with everyone, Kun meillä on tällainen retriitti kaikkien kanssa, what is really happening is we invite you to a way of living. Silloin todella kutsumme teidät tällaisen tietynlaisen elämäntapaan. That is constantly purposeful and constantly mindful. Joka on aina täysin tarkoituksenmukaista ja aina täysin läsnä olevaa ja tietoista. And I said this is the difference between coming to a retreat and just coming to a session or a seminar. Ja sanoin, että tämä onkin sen ero, että tulee vain lyhyen sessioon tai tällaiseen retriittiin. To us, this way of living, the teachings of A Course in Miracles, is a way of living. Meille tämä tapa elää tätä ihmeiden oppikurssia on tapa elää. We don't really have times to switch it on and times to switch it off. Emme oikeastaan laita sitä niin kuin päälle koskaan tai pois päältä. So here, when we come together for an extended time of living together, Ja kun tulemme yhteen asuaksemme pitemmän aikaa yhdessä, this is the invitation, come join us in this state of mind. niin tämä on kutsu tulla liittymään tähän mielentilaan. And experience something for yourself. Ja kokea jotakin itsessään. Because A Course in Miracles can only be lived and not taught in words. Koska ihmeiden oppikurssia voidaan vain elää, ei opettaa sanoja. Actually, David said once that people who haven't completely waken up from this dream Oikeastaan David sanoi joskus, että ihmiset, jotka eivät ole vielä täysin heränneet tästä unesta, will not understand what A Course in Miracles is talking about. eivät voi ymmärtää, että mistä ihmeiden oppikurssi puhuu. So if our focus is in trying to understand the teachings, Jos meidän huomiomme on yrittää ymmärtää näitä opetuksia, it's going to be very hard journey. siitä tulee hyvin vaikea matka. Because this mind that is stuck in the ego that cannot understand. Koska tämä mieli, joka on jäänyt jumiin egoon, ei voi ymmärtää. The only way to understand is to live it. Ainoa tapa on ymmärtää sitä, on elää sitä. To allow the transformation to come through you. Ja antaa sen muutoksen tapahtua kauttasi. To have an actual experience that everything outside of you is projected from inside. Että tulet siihen kokemukseen, että tunnistat, että kaikki ulkopuolellasi on sinun heijastamaa. This is the experience that's going to convince the mind. Tämä on se kokemus, joka vakuuttaa mielen. There is no external conflict that can even be perceived unless there is an inner conflict. Ei voi nähdä ulkoista ristiriitaa, ellei ole sisällä jo ristiriitaa. And there is no inner conflict if there is no deception or hiding. Silloin kun ei ole piilottelua eikä petosta, niin silloin ei ole sisäistä ristiriitaa. So this is the purpose that we come together. Tässä tarkoituksessa me liitymme yhteen. To start living 24/7 in a way Että voisimme elää 24/7 tätä tapaa. that we find out how we have been deceiving ourselves. Ja nähdä, että kuinka olemme pettäneet itseämme.
so that we started to see the world is not outside of us. Ja näemme, että maailma ei ole ulkopuolella. So when I joined the community, kun liityin tällaisen yhteisöön, before that I had a Course in Miracles group in Sydney, Australia. Olin osa tällaista ihmeoppikurssiryhmää Sydneyssä, Australiassa. There was about 150 members in my group. Ja siinä oli 150 henkilöä noin. I was teaching or sharing from my experience and from my understanding. Ja minä jaoin oman kokemukseni ja ymmärryksen mukaan siellä. But I didn't have peace of mind. Mutta mielen rauha puuttui. And when I first heard Jason mentioning to me that they live in a life that has no private thoughts. Ja kun Jason mainitsi minulle ensimmäisen kerran tästä elämästä ilman yksityisiä ajatuksia. That scared me. Se pelotti minua. I did not think it was possible for me. En uskonut sen olevan itselleni mahdollista. So when I joined the community, ja kun liityin tähän yhteisöön, the first thing I had to let go is to feel I know anything. Ensiksi minun oli päästä irti siitä, että luulin tietäväni mitään. And I noticed that is the initial lesson for everyone who actually come to live with us. Ja se on oikeastaan se ensimmäinen oppi jokaiselle, joka tulee elämään kanssa. To let go this temptation that I know so much and I can help others. Päästä irti tästä kiusauksesta, että tiedän paljon ja voin auttaa muita ihmisiä. All the energy is spent on how to correct other people and how to teach other people. Kaikki energia menee muiden ihmisten korjaamiseen ja opettamiseen. And that was the initial training to put the energy back to look at what is in my mind that is calling for love. Ja aluksi jouduin panostamaan tämän energian takaisin mieleen, jotta pystyin huomaamaan, että mikä minussa kaipaa tätä takaisin kuulemista tai kutsua. So when myself included, when people first come join living with us, itseni mukaan lukien ja muut ihmiset, jotka tulevat elämän kanssa, we actually noticed the huge temptation to listen to our brother expressing and to jump in to say, I know your problem and I know the answer. Huomasimme, että meillä oli joku suuri kiusaus niin kuin, sanoa, että tunnistamme tämän veljemme ongelman ja että tiedämme siihen ratkaisun. And we have to practice over and over and over again. Meidän on harjoitettava uudestaan ja uudestaan. That the problem is not outside. Että ongelma ei ole ulkopuolella. And practice to allow the mind to focus on what is arising. Ja on keskityttävä siihen, että mitä sieltä mielestä nousee. And also in that is the practice of true empathy. Ja tässä on tämä todellisen empatian harjoittaminen. That is a big topic in A Course in Miracles, false empathy and true empathy. Se on suuri aihe ihmeiden oppikurssissa, tämä todellinen empatia ja väärä empatia. And the world defines false empathy as being loving. Ja maailma määrittelee tällaisen väärän empatian sellaiseksi, että se on rakastava. But basically what false empathy is doing, Se mitä väärä empatia oikeastaan tekee, is basically saying to a brother, on se, että sanot veljellesi, you are the victim of this world, että olet tämän maailman uhri, and I understand your pain. ja että ymmärrän sinun kipusi. And either you should be in pain or you shouldn't, but either way, your pain is real. Että sinun joko kuuluu olla kivussa tai ei olla kivussa, mutta kipusi on kuitenkin todellista. And let's join in this agreement that you are a poor victim. Ja tässä yhteisessä sopimuksessa liitymme yhteen, että sinä olet uhri. Yeah. And it doesn't really matter what you do if this is what you think. Ja eikä sillä ole oikeastaan mitään väliä, mitä teet, jos nämä on sinun ajatuksesi. You're going to reinforce the egoic thought system in your own mind. Vahvistat silloin vain egoistista ajattelua itsessä. And the Course is actually saying we are teaching constantly through what we say and what we do and what we think. Ja kurssissa sanotaan, että opetamme koko ajan sen kautta, mitä sanomme ja teemme. And we're teaching who we are through what we think. Opetamme
edustamme sitä, että ketä luulemme olevamme ja ketä ajattelemme olevamme. So it is very opposite to how we are conditioned when we grow up. Tämä on hyvin vastakkaista sille, mihin meidät on ehdollistettu kasvaessamme. So when we live together with this purpose of undo the ego's thought system, ja kun elämme tässä tarkoituksessa, että teemme egon tekemättömäksi, we have to put in practice of not following the ego-driven impulse. Meidän on harjoiteltava sitä, että emme seuraa näitä egon ajamia impulseja. So true empathy is actually to allow the brother to release the story and the false persona. Todellisessa empatiassa on kysymys siitä, että antaa veljensä päästä irti tästä tarinasta ja persoonasta. So that the brother can come into a deeper awareness of his or her true identity. Jotta hän voi tulla syvempään yhteyteen hänen todellisen identiteettinsä kanssa. And the only way that is truly helpful is for me to hold this space of high awareness for him. Ja se, miten voin auttaa tässä, on se, että pidän tätä korkeampaa olemisen tilaa vapaana mahdollisena hänelle. And that is truly helpful. Ja se on todella arvokas. So when we come together for expressions or even just for seemingly casual talks, ja kun kokoonnumme tällaisiin sessioihin tai näennäisesti ihan vain tavallisiin keskusteluun in our community, meidän yhteisössämme, we really do not jump in to say, I really understand your suffering. emme oikeastaan sano suoraan, että ymmärrän sinun kärsimyksesi. Instead we watch the temptation to help. Katsomme sen sijaan sitä kiusausta, että haluan auttaa. Watch the temptation to relate to pain. Että minkälainen kiusaus meillä on samaistua tähän kipuun. And watch the temptation to feel guilty when someone is suffering. Ja että kokisimme syyllisyyttä silloin, kun joku kärsii. In that way we provide a lot of space. Näin tarjoamme paljon tilaa. And that is true honesty when we see our brother as whole and innocent. Ja tämä on todellista rehellisyyttä, kun näemme veljemme viattomana ja kokonaisena. So, for myself and for Jason, we came into the community and basically practice never correct a brother. Jasonin kanssa, kun tulimme yhteisöön, niin alamme harjoittamaan tätä, että emme koskaan korjaa veljiä. And we don't teach through words. Emmekä opeta sanojen kautta. And there was years of practicing, if I have something to say, you step back. Ja vuosia harjoitin sitä, että jos minulla oli jotain sanottavaa, niin astunkin taaksepäin. Because the ego really has nothing valuable to offer. Koska egolla ei ole todella mitään arvokasta tarjottavaa. We all have learned so much already. Olemme oppineet jo niin paljon. We don't need ego's comments on anything. Että emme tarvitse egon kommentteja mihinkään. What we need is an empty vessel. Tarvitsemme tyhjän astian. So that the Spirit can come through and speak through us. Jonka kautta hänkin voi puhua ja että hän voi puhua kautta. And it's not for other people. Ja se ei ole muita ihmisiä varten. It's for us to allow the Spirit to merge with who we are. Se on meitä varten, jotta henki voisi ottaa meitä sulautumaan siihen, ketä todella olemme. In our awareness. Meidän tietoisuudessa. The ego has so many judgments on everything. Egolla on aina tuomio kaikesta. The ego will judge this is a phone. Ego sanoisi, tai tuomitsisi, että tämä on puhelin. And it seems like a very neutral and factual judgment. Se näyttää oikeastaan aika neutraalilta tuomiolta. And the ego will have some other judgments of things are wrong or bad. Ja ego tuomitsee, että asiat on joko hyviä tai vääriä. Or some opposite judgment of things being good and nice. Ja oikeastaan äsken hän sanoi, että asiat on joko egon mielestä hyviä ja pahoja, tai sitten, että ne on jotenkin hyviä tai miellyttäviä. But it's all based on the same assumption. Mutta kaikki perustuu samaan olettamukseen. That I am a person in a world I'm a victim of. Ja että olen tämä persona maailmassa ja että olen uhri. Because this assumption is false to start with.
Ja tämä on väärä oletus lähtökohtana. That anything that we judge in this world is false. Että mikään, mitä tuomitsemme tässä maailmassa, on väärin. For the mind that doesn't know who it is, Mieli, joka ei tunne itseään, it doesn't know what it wants, ei tiedä, mitä se haluaa. because it's confused with what it is. Koska se on hämmentynyt sen suhteen, että mikä se on. All the wants and needs are also based on the false assumption that I'm individual. Kaikki halut ja toiveet oikeastaan perustuvat tähän väärään identiteettiin. You can see how deep the deception is. Voitte nähdä, miten syvä tämä petos on. And when I said earlier, there's no conflict when there is no deception. Ja kun sanoin aikaisemmin, että kun ei ole petosta, ei ole ristiriitaa. This is the answer. Tämä on se vastaus. When there is conflict, it just means that we have inner deception, that we need to heal that. Kun on ristiriita, niin silloin tiedämme, että jokin sisäinen petos on käynnissä ja meidän täytyy parantaa se. But this is the kind of degree of healing we are calling for. Mutta tällaiseen paranemiseen meitä kutsutaan. And it takes full devotion. Ja se ottaa sinun koko antautumisen tai omistautumisen. And takes all our mind energy Ja kaiken mielemme energian. to watch how the ego is using our mind Katso, että miten ego käyttää mieltä. to lock us in this belief system. Lukitaksemme meidät tähän uskomusjärjestelmään. And the good news is Ja hyvät uutiset ovat, that we don't have to undo the ego on our own. että meidän ei tarvitse tehdä egoa yksin tekemättömäksi. It's the Holy Spirit's job. Se on pyhän hengen tehtävä. And we say Holy Spirit as if it is something outside of us. Ja puhumme pyhästä hengestä aivan kuin se olisi jotain ulkopuolellamme. But it is our right mind that is in us. Mutta se on oikea mielemme, joka on meissä. And I just said that ego judges everything Juuri sanoin, että ego tuomitsee ihan kaiken. to support this false belief of who we are. Tukeakseen tätä väärää uskomusta siitä, että ketä me olemme. So the way to undo this false thought system Niinpä tehdä tämä väärä ajattelu tekemättömäksi is actually to ask the Spirit to judge everything for us instead. on se, että pyydämme henkeä tuomitsemaan kaiken puolesta. So even though the problem started from separation, Vaikka ongelma lähti erillisyydestä, the solution that we can access right now ja se ratkaisu, johon me voimme päästä käsiksi juuri nyt, is not just saying there is no separation. on se, että emme vain sano, että erillisyyttä ei ole olemassa. It's not just saying always love. Että kaikki on rakkautta, sanomme, että kaikki on rakkautta. You're loved and you're worthy. Että sanomme, että sinä olet vain rakastettu ja hyväksytty. There is no problem. Että ongelmaa ei ole. This is not our daily experience. Tämä ei ole meidän päivittäinen kokemuksemme. And we have to start from the bottom up to heal. Ja meidän täytyy lähteä alhaalta ylöspäin parantuaksemme. The one problem in the mind, which is separation, Se yksi ongelma, joka mielessä on tämä erillisyys, is projected into trillions of problems in our lives. heijastuu triljooniksi ongelmiksi elämässä. Relationship problems, Ihmissuhdeongelmiksi, authority problems, auktoriteettiongelmiksi, money problems, rahaongelmiksi, health problems, terveysongelmiksi, parent and children problems, vanhemmat ja lapset ongelmiksi tai vanhempia lapsia. jealousy issues, Mustasukkaisuus, and we can go on and on and on. Lista jatkuu. And it seems like all these problems are calling on different solutions. Ja näyttää kuin näihin ongelmiin olisi kaikkiin oma ratkaisunsa. That is the trick. Se on se temppu. Because you can spend all your life trying to find different solutions for those different problems. Voit käyttää koko elämäsi etsiessäsi ratkaisuja näihin ongelmiin. Only to find that new ones will arise after you fix the old one. Huomataksesi vain, että uusia nousee aina, kun vanhat ovat ratkaisuja. So here what we are going for Se, mihin me tähtäämme, is to
through the seeming different problems, on se, että otamme kaikki nämä näennäiset erilliset ongelmat. we ask the Spirit to judge each and every problem for us Ja pyydämme, että henki tuomitsee nämä ongelmat puolesta. and help us to make decisions in our lives Ja pyydämme, että hän auttaa meitä tekemään päätöksiä elämässä. so that our mind is always relying on the Spirit. Että mielemme luottaisi aina vain henkeen. And the Course in Miracles says, Ihmeellinen oppi kutsu sanoo, a decision is a subtotal of all the past beliefs. päätös on kaikkien menneiden kokemusten summa.